Heipä hei kaikki! Tänään pidetään meidän ensimmäinen Zoom. Ja tässä Zoomissa niin me halutaan teille kertoa vähän tätä meidän EES-sentterin taustaa ja vähän erilaisia juttuja sen ympärillä. Eli mä oon Karita Kuntsi Ja mä olen Tarja Korvenoja-Mäkelä. ja 8.8.2023 me avattiin tämä Suomen ensimmäinen EES-center, joka sijaitsee täällä Tilkankatu 6, Pikkuhuopalahdessa. Ja tämän 2 vuoden aikana, kohta 2 vuoden aikana, niin meillä on kyllä todellakin paljon laidasta laitaan erilaisia tarinoita, ihmisten kokemuksia ja me halutaan nyt teille avata niitä sitten pikkuhiljaa niitäkin, mutta ensin tässä niin Zoomissa niin halutaan kertoa teille vähän tästä teknologiasta ja mitä täällä tapahtuu. Niin Tarja, haluatko sä kertoa Joo, mä siitä voisin meille? ensin vähän tehdä tämmöisen pienen kierroksen, että te näette, mitä täällä huoneessa on. Eli tuolla taustalla näkyy nämä EES-yksiköt. Jokaisessa kulmassa on 6 tämmöistä näyttöä. Ja niin kuin näkyy, niin ne on asetettu tänne huoneeseen niin, että jokaisessa nurkassa tosiaan ne on täysin toisiaan niin kuin vastaan. Eli ne on laaserilla asennettu niin, että ne osoittavat toisiaan kohti. Ja näissä laitteissa on semmoinen ominaisuus, että ne lähtee tuottamaan skalariaaltoja, kun ne laitetaan päälle, ja ilmassa olevien valofotonien kanssa ne yhdessä luo tänne erittäin voimakkaan energiakentän. Ja tämä energiakenttä on ihan jotain muuta kuin tämmöinen elektromagneettinen säteily. Se ei liity mitenkään siihen. Tässä tilassa on niin sanottu nollatila, eli täällä keho rauhoittuu välittömästi. Kun sä tuut tähän tilaan, niin sympaattinen hermosto aika nopeasti hidastuu, poistuu tieltä ja parasympaattinen hermosto ottaa sitten tilan itselleen. Ja meidän keho on siitä ihana, että se on niin viisas, se pystyy korjaamaan monia asioita. Ja se myös haluaa korjata monia asioita. Ja tässä tilassa se on mahdollista, koska tämä on niin sanottu nollatila. Täällä ei ole ollenkaan stressiä, mikä häiritsisi sitä kehon omaa korjausmekanismia. Eli siihen tämä perustuu ja se todellakin toimii, koska näitä senttereitä on maailmassa jo yli 500. Me ollaan, niin kuin Karita sanoi, Suomen ensimmäinen ja ainoa tällä hetkellä sentter. Ja niitä asiakaskokemuksia meillä on vaikka ja kuinka. Kyllä, todellakin ihan laidasta laitaan, että tännehän tullessa ei tarvitse olla sairas, vaan tämä laskee sitä stressitasoa meidän kehossa ja tämä on niin kuin ympäristönä niin terveellinen kuin vaan ikinä voi olla meidän ihmiskeholle. Mutta sitten täällä on laidasta laitaan ihan siis vaikeista syöpätapauksista ja on Parkinsonia, on astmaa, mitäs vielä tulee mieleen, Niveltulehduksia. niveltulehduksia ja sitten keuhkoahtaumaa, särkytiloja, nähön kanssa ongelmia, siis ihan laidasta laitaan näitä. Ja myös mentaalisia Kyllä, kyllä todellakin mielen haasteita. mielenhaasteita, että ehkä sanoisin tämän kohta 2 vuoden kokemuksella, että jopa niin kuin ensimmäisenä tämä vaikuttaa sinne mielen tasolle. Kyllä. Ja sitten usein, jos meillä on jotakin vakavampaakin tai jotain sairautta, niin kun se mieliala nousee, niin se ei myöskään sitten enää vaikuta, se tunne itsellä siitä sairaudesta on Mm. erilainen. Mm. Että se on ehkä semmoinen, ja sitten se totaalinen rentoutuminen täällä, että täällä oikeasti ei voi tehdä muuta, eikä saa tehdä muuta kuin rentoutua. Että täällä ei vaadita sinulta yhtään mitään, koska yleensä tuolla, kun me lähdetään tonne ulos, niin aina joku on vaatimassa ja haluamassa jotakin. Ja täällä tämä on ihan hetki vaan ihan omalle itselle. Kyllä, ja mitä enemmän rentoutuu, niin sen parempi tosiaan, että kun tiedetään, niin se korjausprosessi käynnistyy silloin, kun meidän mieli on pois tieltä, että se ei ole ohjailemassa sitä
että mitä mä haluaisin nyt korjata, vaan keho tietää, mitä pitää lähteä tekemään. Joo, ja sitten semmoinenkin, että näitä laitteita ei tarvitse tai pidä katsoa, Mm. vaan mennään tuohon lepotuoliin ja laitetaan sitten, jos tuntuu siltä, korvatulpat korviin, että on vielä hiljaisempaa ja sitten vaan silmät kiinni ja ihan vaan yrittää vaan niin kuin mennä sisäänpäin. Ja täällähän on sitten pimeätä täällä tilassa, aika pimeätä. Tai ainut valo, mikä tulee, niin on näistä laitteista. Että hyvin hämärässä sitten ollaan. Kyllä, täällä ollaan 2, 4, 6 tunnin jaksoissa tai sitten täällä ollaan yötä. Ja tänne voi myös tuoda ryhmiä ja erilaisia mahdollisuuksia. Meillä on 4 sänkyä täällä, että pääsee yöpymään. Silloinhan se on niin kuin se vaikutuskin aika huima, kun sitä on tässä tilassa sen 12 tuntia putkeen, niin se on niin kuin todella hyvä, jos on varsinkin jotain haastavampaa. Niin ja sopimuksen mukaan voi ottaa myös lemmikkejä mukaan. Kyllä, kyllä. Joo, kyllä, kyllä. Ja voi tulla ihan perheen kanssa ja porukalla ja ystäväporukalla. Niin ja noista öistä ehkä sen verran, että täällä siis tosiaan toisilleen vieraat ihmisetkin nukkuu keskenään, että se on ollut aika hienoa nähdä. Joo, ja se on ihanaa, koska ollaan vähän saatu kuulla, että siellä on syntynyt oikein ystävyyssuhteita ja pitävät yhteyttä niin kuin tämänkin jälkeen, että täällä löytyy niin sanottuja kohtalotovereita. Kyllä. Että se on tosi, tosi, tosi mukavaa. Ja tosiaankin ollaan kyllä ajateltu, että pidetään sitten sellaisiakin zoomeja, että mielellään ollaan niin kuin yhteydessä asiakkaisiin, että pääsette kyselemään meiltä asioita, että kaikenlaista on suunnitteilla, mutta pala kerralla. Niin ja tosiaan tämä ei ole mitään sellaista ihmeellistä, tätä ei tarvi ymmärtää, miten tämä toimii, mutta täällä toimii nämä universumin lait ja kun puhutaan kvanttifysiikasta, niin tämä on tosiaan niin kuin kvanttienergiahuone. Juu, täytyy kyllä sanoa, että kun mä ensimmäisen kerran lähdin kokeilemaan, tutustumaan tuonne Tukholman ulkopuolelle Euroopan ensimmäiseen sentteriin, niin en ymmärtänyt yhtään mitään tästä teknologiasta, mutta sen mä tunsin, että kun mä olin nukkunut siellä sen yön, niin mulla ei ole ikinä ollut niin rauhallinen ja hyvä olo kuin mulla oli, kun mä aamulla heräsin. Ja se vaan intuitiivisesti se vaan tuntui, että tämä on se juttu. Ja sulla oli ihan sama kokemus, eikö ollut? Niin, sähän sitten pyysit mua mukaan Niin, seuraavalla kerralla ja sitten mä sain kokea sen yön ja se oli kyllä aika mieletöntä, mikä rauha laskeutui siinä niin kuin sen yön aikana ja sitten vielä sitten ne muutkin asiat, mitkä se toi mukanaan, että haasteita ollut silmien kanssa ja kaksoisnäköä, karsastusta ja siitä se paraneminen lähti liikkeelle, että se niin. oli aika uskomatonta. Kyllä. Ja sitten vaikka ei ole niin kuin terveyshaasteita, niin että ennakoi sitä, antaa sille keholle, ei me tiedetä, mitä siellä meidän kehoissa tapahtuu. Meillä ei ole aavistustakaan ennen Mm. kuin jotain puhkeaa. Niin että annetaan sille niin kuin, tehdään siitä itsellemme semmoinen oma hoitorutiini, että käydään silloin tällöin, niin Sehän on parasta terveydenhoitoa, se ennaltaehkäisy. nimenomaan juuri näin. Että kyllähän me käydään, usein ihminen vaan menee sitten vasta kun on jotakin, Mm. niin jonnekin niin kuin, mennään osteopaatille, kun ei niska on jumissa ja Niin, sinne voisi mennä vähän niin aikaisemmin. voisi mennä vähän aikaisemmin nimenomaan niin, ihan siis itselle voi antaa semmoisen, tämän nyt sanoisin ainakin, että tulisi sen niin kuin 5 kertaa ja sillä tavalla suht säännöllisesti. Ja sitten sen jälkeen silloin tällöin, Niin, ja jos ei ole sitten se mitään. keho kertoo. Kyllä Sehän se keho, kertoo tosi kyllä se paljon. keho kertoo, kun lähdetään kuuntelemaan sitä vaan, niin kyllä se kertoo, mitä se haluaa. Tulee mieleen tässä, että myöskin unettomuus on ollut sellainen, niin kuin mikä tämä on auttanut tosi paljon, että just se, siellä on joku hermostossa, mikä häiritsee sitä semmoista pidempää unta, että herää keskellä yötä eikä saa enää nukuttua. Ja sitten kun ne tulee tänne, niin ne nukkuu Kyllä, kyllä. Ja koko yön. ei, ja sitten siinäkin on ilmeisesti niin kuin eroja, että jotkut ei nuku silloin ensimmäisenä yönä juuri Mm, ollenkaan, mutta sitten kun ne tulee takaisin tänne, kyllä. niin se keho tunnistaa jotain täällä. Ja sitten
lähtee se prosessi. Se varmaan riippuu siitä, kuinka kauan on ollut haastetta. Niin. Ja jokainen on yksilö tietysti. Jokaisellahan ne asiat tapahtuu niin kuin omalla painollaan. Kyllä, kyllä. Ja mun täytyy sanoa, oma kokemus on se, että joskus en nuku niin paljon, mutta kun silläkään ei ole mitään väliä, koska tämä rentouttaa niin hyvin, että ei ole väsynyt seuraavana päivänä. Joo, sen on itsekin huomannut. Niin. Ja sitten joskus nukkuu taas niin kuin tosi hyvin ja sikeästi, että se tietysti vaikuttaa ne omat rytmitkin siihen. Ja mitä muuta on tehnyt ja syönyt ja Niin. liikkunut, miten kaikki on. Mutta joo. Mitähän muuta me voitaisiin tästä vielä kertoa sellaista ensi jaksossa enemmän, mutta avataan vähän sitten lisää muita juttuja ja asiakaskokemuksia. Ja... Joo. Ehkä jätetään seuraavaan kertaan ja avataan sitten, jos me ollaan unohdettu ja varmasti ollaankin unohdettu, niin avataan sitten seuraavalla kerralla lisää ennen kuin kerrotaan niitä asiakaskokemuksia. Joo. Mutta Ja myös sitten jatkossa tulee sitä, mitä muuta meillä täällä. kyllä, me tullaan kertomaan teille kaikki, mitä täällä tapahtuu täällä tämän katon alla. Että ihanaa, kun olitte kuulolla ja nähdään pian taas ja jatketaan sitten siitä. Ensi kertaa. Joo, Kiitos. kiitos. Hei hei. Hei hei.